päättynyt. Rovaniemen palloseura Atlantis lukemiin 2-1. Tässä yhdettömän yön ottelussa Martti Kuusela, Suomen maajoukkueen entinen päävalmentaja, pyysi Simo Roihan tänne. Simo Roihan, mitä tämä ottelu mielestäsi meni ja mitä se tarjosi tänä yöttömänä yönä? No, se tarjosi hirveän trilleri. 1-0 ensin oltiin häviöllä ja ei painettu päätä bensaaseen, vaan painettiin hiileen ja tultiin ekatasoisiin ja sitten vielä ohi. Tosi hieno tapahtuma. Juuri näin. Ottelu lähti liikkeelle Ropsin kannalta aika hyvin, mutta sitten siinä tuli joku sellainen vaihe, jossa hieman otetta menetettiin. Osaatko kuvailla, mitä siinä tapahtui? No ehkä tuli osittain helppoja virheitä ja kaveri sai vähän menettävä palloja ja tilanteita, mutta ei tosiaan masennuttu siinä, vaan sitten kun oltiin tappiolla, niin alettiin yrittää ottaa peliä haltuun ja onnistuttiin siinä ja päästiin vielä alkaen. Loistavaa taistelua tänään koko joukkueelta. Mitä ennen ottelua tähän otteluun, kun lähdit valmistautumaan koko joukkueella, niin oliko aistittavissa jotain erityistä? No oli kyllä, että tuntuu, että joka jätkällä oli tosi iso halu tänään tehdä joukkueiden hommia, tehdä katsojien hommia, fanien hommia. Että siitä oli tosi iso apu, että tänään oli näin paljon yleisöä ja tosi hyvä energia koko ajan, mikä tuli katsomasta kentällä ja se antoi tosi paljon voimaa lisää. Paljon kiitoksia Rops-kannattajille siis tässä vaiheessa. Sitten Jari Alamäki, miten näit ottelun tärkeät 3 pistettä? No joo, se oli aika odotetunlainen, että fyysisesti vahva, hyvä, taitava vastustaja ja mä sanoisin näin, että mikään tässä matsissa ei sillä hirveästi yllättänyt. Mä uskoin kyllä, että me voitetaan tää peli. Et ihan varmaan, enkä eka puolen jälkeenkään, niin ei mitään muutoksia pelaamiseen, vaan tavallaan oltiin parempi joukkue jo ekalla puolella ja uskottiin siihen, että me hoidetaan tää homma. Ja näin sitten tehtiin. Mitä tämä tarkoittaa joukkueelle, kun ollaan 1-0 tappiolla, noustaan tasoihin ja rinnalle ja ohi? Itseluottamukselle varmasti aika hyvää. Mitä itse näet? Joo, ja se on tämän joukkueen semmoinen, miten mä sanoisin, tavaramerkkiä, mitä me ollaan paljon reenattu, että vaikka meille tehtiin vähän halvahko maali, ketään ei syytellä, se next action on aina se seuraava, mitä me niin kuin lähdetään hakemaan ja noustiin sieltä tasoihin ja ohi, ja se on selvä, että se antaa valtavan lisäboostin sitten ja uskoon ihan tähän tulevaisuuteen. 2 seuraavaa ottelua Rovaniemen palloseuralla Jyväskylässä ja Helsingissä, ja sen jälkeen tullaan tänne FC Jatson Porista vastassa. Paljon kiitoksia, te annoitte napapiirin yöttömälle yölle aivan valtavan panoksen. Kiitos Jari Alamäki, kiitos Simo Roihan.